Please welcome to our show. Our band's name is Maanantai Kappaleet. It means Monday music. Yes. Äskeinen biisi Treasure Bruno Marsilta. Treasure Bruno Mars by Bruno Mars. Ja sitten seuraavaksi Joni jatkaa. Kyllä. Joo, kiitos. Mahtavaa nähdä teitä täällä. Näin pirtsakkaa meininkiä aloitettiin tässä näin marraskuisena keskiviikkona. Ja kuultiin Treasure äsken ja nyt mennään sitten vähän 80-luvulle. Semmoinen vanha kunnon ballaadi George Bensonin alun perin, olisiko 85 vuonna. Ja siitä on tehty monta eri versiota, muun muassa Glenn Medeiros teki siitä sitten vähän tunnetumman. Mutta mennään tätä alkuperäistä mukaan. Nothing's gonna change my love for you. Ooh, that's nice. Just the way you are, so come with me, I'll share.
Seuraavaksi yksi Michael Jacksonin biisi. Haaro Asturi, voisiko soittaa bassolinjaa? Miltä se kuulostaa? Does anyone know this song? Yeah. So, Michael Jackson's Smooth Criminal. Mennään taas vähän rauhallisempiin tunnelmiin. Tämä seuraava kappale on Al Greenin Let's Stay Together, ja se on tämmönen kunnon rakkausalbumi. Aloittakaa vain. Thank you.
siinä oli meidän menoja meininki, Lodge. Mentiin pikkusen ajassa taaksepäin, semmoinen kuin Sunny Dave Soul Duo, joka teki tämmöisen biisin kuin Hold On, I'm Coming. Siinä päästiin vähän revittelemään. Nyt tuli meidän viimeisen biisin aika, ja haluaako jompikumpi tästä kertoa vähän siitä? Viimeinen kappale on nimeltään Move On Up. Haluaako joku lausua tämän artistin nimen? On se Curtis Mayfield. Kyllä. Ja halutaan vielä kiittää. Ihanaa, että olitte paikan päällä ja meidän miksaajallamme uploadit. Siellä on Mito. Ja meidän ihanalle bändiohjaajalle Tuomakselle, joka ei varmaankaan ole paikalla, koska on kipeä. Ja Jone! Täällä minun vieressäni on Suitsi!
Thank you.